Kentällisellä tämä kaasuus pelaa tuntumaan.
eli Matti Novik, Pavel Markkinov, Tommi Luukkonen, Esko Matti Hakkuinen, Tommi Verkasalo, Petteri Aihonen, Risto Nevanlinna, Tuomi Frantsula, Tuomas Niva, Arne von Frey, Kirkka Hartio, Jouni Seppelaaja, Kerhon edustajana Marko Frey. Oho! Meni väärästä. Tämä urakkatouhu on tällaista. Kapteenina tänään toiminut ykköspöydän pelaaja Petri Hokkanen. Elikkä kiitokset kaikille liigapelaajille. Ohjelma aletaan sorvaamaan tänä iltana ja ensi vuotta varten. Ja nähdään kahden viikon päästä tuolla Mäntässä. Mut on kuulemma pyydetty tuomarit sinne, eli siellä tuomitaan sitten. Kiitokset tästä kaudesta. Jonnekin selkeiseen taustaan vasten. Joo, siellä on kuullut kaikki kehoja. No niin, toi on hyvä asento ja asento. Ja ilosta ei itketä. Kuka se tätä nyt? Melkein pääset kaikki kuvaan. Tämä on se, että on